No niin, otettapas nyt sitä vastauksia ja kysymyksiin. Mulla on nyt tämä puhelin tässä virvelissä kiinni, kun minä olen tuossa vähän hikaamassa. Nähnyt tästä vähän tietoja sitten tuosta DeepFakesta. Katsottapas tieltä. Milloin kalastit ensimmäisen kerran? Joskus 7-vuotiaana ensimmäisen kerran tuli kalasteltua ihan pienenä. Minkä ikäinen olen? Olikos minä nyt 34? Mikä vaimosi nimi? No sehän on tuo Johan. Montako lemmikkiä? No koiria on 4 ja 2 kissaa. Oletteko miettineet perheen lisäystä? No onko sitä varmaan mietitty, kun marraskuussa syntyy sitten perheen lisäys. Missä olet töissä? Kiinteistöhuoltoalalla. Paljonko olet suurin piirtein käyttänyt rahaa kalastusharrastuksessa? No on siihen nyt joku satainen määrin. En nyt tarkkoa summua tiedä. Hyvät ja huonot puolet Iisalmesta. Liian pikkunen paikka, mutta eipähän tuolla ytimessä tarvii asua, että minä asun täällä vähän syrjimmässä maalla. Suosikki kalaruokat. Savustettuna. Lohi ehkä savustettuna, mutta kaikki muutti savustettuna, niin on hyvä. Paras kalastusmuoto. No, kyllä minä tykkään eniten heittelystä. Heittelystä ja noin, että en tykkää vetouistelustakaan niin paljon. Se heittely on se minun juttu. Tätä heittelyä ja sitten jikaus. Ootko homo? No, sitähän voipi jokainen miettiä. Montako tuntia ket kalassa päivässä ja olisiko tarinanurkkaa tulossa? No eiköhän ne tarinanurkat ole aika pitkälle läpi käyty. Tuota. Ykkönen. Eiku, otapas. Se vitonenhan se tarinanurkka vitonen, niin eiköhän se ykkösenä tule aina pitkälle. Pitäisikö siinä kalaa? Ja montako tuntia käy päivässä kalassa? No se riippuu. 2-4 tuntia, ehkä aina yksi reissu. Joskus pitempään. Ootko aikonut tai ajatko tehdä semmoista kalastuksesta lyhyt elokuva tai elokuva? Ja olisikin vielä semmoiset 20 minuuttia kestävät päätökset. No, en minä nyt mitään. Tämmösiä kate on sitten, että kyllä niitä pitempiäkin tullua varmaan tehty. En minä tiedä niistä mitään elokuvia tiedä. Top 5 viehet. Viehet, no. Frogit tietenkin, niin popperit. Heittoperhot. Erilaiset jikit. No jikit pop laskenut eri kategoriaan, mutta paavelle jos niin ne jää sitten. Lottolippa ja Weedlesad, semmonen kumikala. Siinä ehkä nyt on ne, mitä tullut eniten käytettyä. Mikä oli sinun ensimmäinen auto? Sehän oli Opel Kadett vuosimallia 86. 86 tai 89, en nyt muista tarkalleen. Oletko ikinä saanut lohikaloja virville, jos olet niin minkä kokoista? Oon minä tahnalla lohia. Kälipaalakki on suonut kun ne silloin kun ne istutti tuohon Islammen vielä niitä. Otta parin kilon luokkoa varmaan. Ehkä isoin lohi minkä on suonut. Millaista hommaa teet kiinteistöhuollolle ja minkälaista palkkaa saa? No, niistä raha-asioista nyt minä en ole puhunut ennenkään. Että. Mutta mitä kaikkea. Talavella lumitöitä ja kesällä nurmenleikkuta ja päivystystä ja tämmöistä. Asutko yksin? No en asu.
Mitä mieltä olet näistä suomi-blogeista, jotka tekevät videossa itsemurhayksissä kertoen vain hyvistä päivistä? Se kaikki muu jää kulissien taakse. Eikös kokemus pitäisi melkein päivittäin kertoa elämästä? Saatko ne paljonkin rahaa esimerkiksi kuukaudessa teet videota? Niilon, Pasi ja Marko Polo, pistä parhaan sieli. Onko sillä mahdollista tehdä Niilon, Pasi ja Marko Polo kanssa videota? No onhan minä Pasiin kanssa ollut. Pasiluna käännykki, että onhan niitä Pasin kanssa yhteisiä videoita. Tietenkin jos Niilo ja Marko Polo näkyy joskus sitten. Niin no, mitä nyt minusta nyt sanois, jotka tekee sillä yhdessä huoneessa ne videot. No, niitä voi katsoa, kuka tykkää, että en minä nyt osaa niihin sen kummasemmin ottaakaan, mutta ehkä ne jotkut tykkää semmosia kanssa. Ja saanko minä paljon rahaa? No raha-asioista ei tuoska puhuta sen enempää. Mutta voi minä nyt sen verran sanoa, että ei niillä niinku rikastu, että muutamia kymppejä parhaimpina aikana ehkä 100 suot niistä YouTube-videoista, että niillä nyt ostelloista voi ostella kamera tai on muuta ehkä tukemasta harrastusta. Niilo, Pasi ja Marko parhaassa järjestyksessä. No, en minä ehkä, vaikka ehkä noitakin nyt parhaassa järjestyksessä, että ketkä ruveta nyt erittelemään. Kaikki on kaikkia tullut katsottua, että ei sen kummasemmin ruveta niitä nyt erittelemään. Joo, siinäpä oli vastauksia kysymyksiin ja ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tulee.